Nyt voi kyllä huokasta helpotuksesta. Kaikki kuvat on tosiaan tullut perille. Ne on kehystetty, laitettu valmiiksi. Ainoastaan nimmarit pitää vielä näihin iskeä huomenna. Ja parin päivän päästä onkin sitten itse näyttely. Ja se tosiaan pidetään tuolla Raatihunnen torilla Kajaanissa. Ja mun paikka on siinä niin kuin kauppakadun puolella, siinä kauppakadun varressa. Niin siellä voi sitten käydä näitä kattelemassa ja ihailemassa. Ja tosiaan nämä on myöskin myynnissä siellä. Että jos jotain kiinnostaa ostaa näitä mun ottamia kuvia seinälleen, niin ehdottomasti tuota, sieltä ne sitten löytyy. Laittakaa tiedustelua tulemaan, joko sähköpostilla tai minun kotisivun kautta. Tässä nyt kun näitä kuvia kattelee, niin huomaa kyllä, niin kuin, miten paljon on oikeasti tarinoita näiden kuvien takana. Monillehan tämmöinen kuva voi näyttäytyä, että hei, siinä on jäniksen kuva, mutta jokuhan sen on ottanutkin. Ja mä oon maannut oikeasti kylmässä lumihangessa ja oottanut, että metsäjänis juoksisi kameraa kohti. Ja tää on siinä mielessä niinku harvinainen tilanne, koska noi metsäjänikset on yllättävänkin arkoja eläimiä. Ai sinäkin päätit tulla vierailemaan videolla, hei. Minusta on tullut kyllä muuten semmonen linssilude. Sä oot aina videoilla, mut mua pelottaa kyllä vähän, että sä kaajat vielä jonkun. Siihen suuntaan lähepä sitä. Niin, mihinkähän mä nyt jäinkään? Tuli toi kissa taas häirittämään. Tosiaan varmaan puhuin siitä, miten arka metsäjänis tosiaan on. Niin tämmöisenkin kuvan ottamiseen voi mennä useita, siis tunteja, satoja tunteja, päiviä, yrityksiä, että saa tarkan ja hyvissä olosuhteissa otetun kuvan, jossa on just hauskat jalkoja, asennot ja näin edespäin. Ja muistan itsekin tämän hetken, kun tosiaan makasin siellä lumihangessa ja otin siis kymmenittäin, jopa sadoittain kuvia metsäjäniksistä. Ja tämä on yksi niistä kuvista, mikä niiltä ajoilta on tullut. Ja mulla on ollut itse asiassa aika pitkäkin tämä metsäjänisten kuvausprojekti, että siihen on vierähtänyt useita vuosia jopa näiden kanssa. Mutta se just, että tavallaan näiden kuvien takana on joku tarina, kertomus, idea, miksi se kuva on otettu, missä se on otettu, mitä sillä on tapahtunut. Ja mun mielestä se on niinku huikeeta. Koska tässä niin kuin on todella paljon mun muistoja myöskin näissä kuvissa. Ja on myöskin hieno jakaa ne teille katsojille. Ja olisi kiva niin kuin kertoa jokaisesta kuvasta joku tarina tässä jossain välissä. Se ei aina niin kuin tule välttämättä ilmi siinä itse kuvassa. Niin kuin tuo iso jänistaulu tuolla. Niin siinähän on jänis. Mutta mitä se on vaatinut, että tuo kuva on tuossa? Tuommoinen valotustilanne, että saa tuon mustan taustan ja tuon valkkeen jäniksen talikarvan noin hyvin näkymään siinä kuvassa, niin se ei ole todellakaan helppo. Että nämä on ollut todella huikeita hetkiä ja onnistumisia. Viime yönä on satanut lunta tänne. Yllättävän paljon jopa. Tosi kaunis päivä, aurinko paistaa tuolta puitten takkaa ja tänään on työpäivä. Elikkä taulut pitää saada näyttelyyn paikolleen ja huomenna sitten niin sanotusti esirippu valahtaa alas ja kaikki pääsee sitten näkemään niitä, töitä. Pikkasen jännittää, että miten tullaan onnistumaan, mahtuuko kaikki kuvat sitten esille. Ja ylipäätään niin kuin, saadaanko ne järjesteltyä silleen niin kuin on ajatellut, koska on tosi vaikea sille arvioida tälleen pitkän matkan päästä, kun en pääse tosiaan sillä paikan päällä niitä tauluja siihen sovittelemaan, että näin nämä voisi rakentaa. Niin mä oon niin kuin päässäni ja Photoshopilla tehnyt vähän semmoista taustatyötä, että näin ne voisi olla siinä. Mutta se mittasuhteen hakeminen on vaan jotenkin haastavaa. Pitäisi melkein mitata kaikki mitat ja skaalata se sitten siihen luonnokseenkin. Mahtava päivä varmasti tulossa, toivottaa ainakin. Niin mä ajattelen tässä, että isä tulisi kaveriksi käymään ja lähettää sinne ajelle ja mennään laittaa tauluja. Nimittäin aika haastava yksin laitella semmoisia isoja tauluja seinälle. Niin saan onneksi apukäsiä siihen. Tarvitaan niitä lisäkäsiä. Mut joo, hei. Ei muuta kuin aamupalalle ja odotellaan vähän aikaa, että matka jatkuu. Hetkonen. Kenen papana täällä on lattialla? Tuo ei ole ainakaan meikäläisen. Jotenkaan en ole yhtään yllättynyt siitä, että on pikkasen kiire ja sit kissan kakka löytyy lattialta. Toi on sen kokoinen, että se voisi olla rinin tekoisia, että kiittirin. Omista kissa, se on mukavaa, niinhän ne sanoo.
Se on todella rentoa ja tuo semmoisen rauhan kehoon. Ei aina. Mut joo, ei muuta kuin siivoamaan kissan kakkaa ja sit äkkiä sinne kaijaan. Kaikkea sitä. Täällä on pinnyt kuvat paikan päällä. Siitä löytyy vähän jänistä ja sinitiasta ja tämmöset kehykset, kun jalustat hankin näille. Sapi näyttävästi esille. Nyt on työt täällä näyteikkunan puolella ja ruvetaan seinälle hiljalleen laittelemaan tuon. Täysin paraatipaikalla ollaan täällä kaijani ytimessä niin sanotusti. Sielläpä on nytten työt seinällä. Tämän päivän työt on tehty. Mä lähden tuolta ulkoa vielä katsoa, että miltä toi näyttää nyt. Tosiaan näin lähellä ollaan kaijani ydintä. Tuolla on Raatihuoneen tori ja tässä on kauppakatu. Ja näyttäisi olevan ainakin Body Shoppia tuossa ja KPMG ja kyllä Kasastore tai muuta. Ja Robert's Coffee. Elikkä ehdottomasti tulkaa käymään tosiaan täällä paikan päällä katsoa tuota näyttelyä. Laittakaa tulle kommentti, jos olette käynyt ja mitä olette tykännyt. Ihan ehdottomasti. Ai ai. Mahtavalla paikalla olla. Ja siellä tosiaan työt on nyt esillä. On kyllä hyvä fiilis, että tämmönen projekti on nyt saatu siinä mielessä loppu, että kuvat on jo tuolla ja ihmiset voi tulla tänne niitä katsomaan. Ja sain niinku hoidettua täysin aikataulussa kaikki hommat. On se hyvä. Ja on muuten hyvän näköinen myöskin tää Raatihuoneen tori nyt, kun tuohon tuo uusi Sokos ja Rosso ja muut tuli, niin toi S-ketju paikka on kyllä koristeltu hienoksi. Tää video on tällä kertaa varmasti hyvä lopetella tänne takkahuoneeseen. Nimittäin mä oon ihan super väsynyt, mun päässä ei pyöri enää yhtään ajatuksia. Muuta kuin se, että on ihan älytön hyvä fiilis, että sain sen näyttelyyn omalta osaltani vihdoin ja viimein sinne kasattua, ja se on nyt siellä. Ihmiset voi käydä sitä kattoa, ja mun ei tarvitse nyt enää sitä suunnitella ja miettiä, koska on tosi kiva, että ne kuvatkin sopi hyvin yhteen, nyt kun ne siellä paikan päällä näki, että tuli oikeasti valittua just ne oikeat kuvat sieltä omista arkistoista. Et siitä mä oon tosi iloinen, ettei tullut se fiilis, että ai hitsi, tohon olisi pitänyt joku muu kuva saada, vaan ihan 100% niin kuin kaikki sopii sinne kyllä tosi hyvin. Mut ei tosiaan nyt kyllä lähde enää mitään muita juttuja multa. Oon jotenkin niin väsynyt ja siis jotenkin pää on niin tyhjä. En mä tiedä, johtuuko se siitä, että jotenkin semmonen tietynlainen stressi on poistunut vai mikä ihme juttu. Mä sain nimittäin hirveän käsikippeenkin. Mulla on niinku tästä lapaluitten kohdalta tänne kyynärpäähän asti aivan niinku tulessa tää käsi. Mä en tiedä, mistä ihmeessä tää äity näin pahasti. Että onko se niinku, että on nukkunut huonossa asennossa vai just toi taulien kiinnittely vai lumitöitten teko vai mikä tän on tehnyt. Ihan siis superkippeä. Mulla joskus on ennenkin ollut näitä ongelmia. Mulla oli selän kanssa ongelmia vuonna 2020 vai 2021. Taisi olla 2021 vuoden puolella niin pahasti, että näytti, että mä en niinku hengissä selviä. Mulla oli niin kippeä niinku ala- ja yläselkä, että mä en pystynyt nukkuu enää ja just tää sama käsi kippeytyi ja vähän samaan tappaan kuin nyttenkin. Mutta mulla ei muita oireita niin kuin oo mistä jumisesta selästä, vaan nimenomaan vaan tää käsi. Mä luulen, että tässä niin kuin, se tulee jostain tätä rintalihaksen puolelta. Yes, mahtavaa. No, vähän aikaa pitää breikkiä nyt tietokoneella olosta, kuvailuista ja muista. Ja koittaa saa toi käsi kondikseen. Mut hei, nähdään tulevissa videoissa seuraavalla kerralla, milloin se ikinä nyt tulee olemaankaan. En osaa sanoa yhtään, mitä seuraavaksi tulee kuvattua, mutta mahtava kyllä, että tämä näyttelyprosessi nyt on dokumentoitu tänne. Ja tosi kiva, että siellä on monet käynyt seuraille kuitenkin näitä videoita ja jättänyt myöskin kivoja kommentteja. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin ja nähdään taas. Morjes!